Tervetuloa taas tänne Leffahullu-podcastin pariin. Adam Sandlerin Happy Gilmore sai jatko-osan melkein 30 vuotta myöhemmin, koska olen aina pitänyt Sandlerin, varsinkin hänen alkupään leffoistaan ja varsinkin juuri Happy Gilmoresta, oli tämä kakkososa pakko katsoa heti kun se tuli Netflixiin. Ja nyt siis arvostelussa Happy Gilmore 2. Sandler on tehnyt viime vuosina Netflix-leffoja oikein urakalla, ja suurin osa niistä on ollut todella laadutonta kuraa. Mutta rohkein mielin päätin kuitenkin tarttua tähän. Mutta miten toimii Happy Gilmoren paluu? Entä vieläkö hahmo ja ne vitsit jaksavat naurattaa? Tai onko vaan liikaa vanhan kierrätystä? Näihin haetaan vastauksia arvostelusta. Mutta sitä ennen tietenkin täytyy mainita, että hei, jos katsot YouTuben puolelta, niin hei, pistä peukkua, pistä kanava tilaukseen, muistutukset kellosta päälle, näitä aina koska tulee uutta sisältöä, ja sen lisäksi tietenkin se auttaa aina kanavaa kasvamaan. Leffahullu YouTube-kanavan jäseneksi voi liittyä, sillä tavalla tuet kanavaa ja näet myös aina videoita ennakkoon, jos olet kanavan jäsen. No niin, ja sitten arvostelun. No ensinnäkin, Happy Gilmoren paluu toimii melko hyvin. Tämän ollessa ehkä parasta Adam Sandlerin komediaa Netflix-aikakaudelta. Toki ne pari draamaleffaa, Uncut Gems ja Hustle, on paljon parempia. Mutta niistä komedioista tämä on ehkä se paras. Mikä ei sinänsä vaadi nyt hirveän paljon. Mutta kyllä tässä hahmot, vitsit jaksaa naurattaa. Ja joo, leffa on todellakin just semmonen vanhan kierrätystä, vanhoja vitsien, tyhmien hahmojen kierrätystä. Mutta meikäläinen on jotenkin vähän hölmönä aina tämmöisiin Adam Sandlerin hölmöhahmoihin ja hölmökomediaan, hölmöön huumoriin. Leffa jaksaa naurattaa. Se oli myös paikoin koskettava ja siinä oli myös pientä sanomaa. Tai no niin pientä, mitä Adam Sandlerin komediassa nyt voi olla. Usein niissä on kyllä ihan hyvää komediaa. Leffa on myös täynnä Adam Sandlerin koomikkokavereita hänen uransa varrelta. Leffassa nähdään Ben Stilleria, Steve Buscemia, Kevin Nealonia, jotka on ollut myös aiemmissa leffoissa ja aiemmassa Happy Gilmoressa. Mutta sitten tässä on myös cameoita niiltä oikeilta golf-ammattilaisilta ja legendoilta. On John Daleyä, Scott Scheffleria, Rory McIlroyta, Jack Nicklausta, Brooks Koepkaa, jene ja vaikka ketä. Mutta koska meikällä nyt ei ihan hirveästi seuraa golfia, niin enhän mä tunnista suurinta osaakaan, jos ei heitä mainita ehkä nimeltä tai jos en netistä nyt ala tutkimaan, ketä kaikkea tässä nyt oli mukana. Mutta tässä oli siis yhteensä varmaan joku 80 cameoa, jos ottaa kaikki, tai 80 tähteä, jos otetaan vähän isommatkin roolit mukaan. Ei saa myöskään unohtaa sitä, että se on Adam Sandlerin omaa perhettä, jotka esiintyy leffassa. On Jackie Sandler, Sadie Sandler ja Sunny Sandleria. Ja onhan muun muassa myös tunnettuja näyttelijöitä. On Margaret Qualley, Post Malonea, Bad Bunnya, Haley Joel Osmentia, Penny Safdie, joka on se tyyppi, joka on ohjannut ja kirjoittanut yhden parhaista Sandler-leffoista, eli Uncut Gemsin. Ja tässä hän näyttelee tämmöisen Maxi-golfin perustaja Frank Manatita. Ja ekasta osasta tuttu Christopher McDonald näyttelee Shooter McGavinia jälleen. No, tarina. Päällisin puolin siis Happy Gilmore ajautuu alkoholistiksi, koska hänen vaimonsa on kuollut ja hän lopettaa golfaamisen. Mutta koska hänen tyttärensä tähtää jonkunlaisen tanssikoulun Ranskaan, niin pitää Happyn saada siinä sitten paljon rahaa ja ainoastaan golf tuo paljon rahaa. Happy on menettänyt taitonsa kuitenkin golfaamisessa, joten ensin hänen pitää mennä treenaamaan tämmöisten
jannujen kanssa, jotka luulevat olevansa hyviä golfaajia. Ja mukaan tulee sitten totta kai tämmönen perus treenimontaasi myöskin, jossa hyvin urheiluleffa tyyliin harjoitellaan sitä urheilulajia. Ja sitten mukana astuu tämmöinen uusi golfliiga Maxi Golf, joka aikoo syrjäyttää perinteisen golfin. Ja Happy taas yrittää sitten puolustaa tätä perinteistä golfia, jottei se kuole kokonaan. Tässä juoni kutakuinkin pähkinänkuoressa. Tässä on kunnon semmoista urheiluleffojen tuntua. Tämä tuntuu urheiluleffalta, näyttää, ja sitten se on myös höystettynä sellaisella kunnon Adam Sandlerin hölmöhuumorilla. Mutta jotenkin tämä ihan aina uppoaa vaan itseeni. Ja jos tältä ei odota yhtään mitään eikä ajattele ehkä liikoja, niin kyllä tämä on semmonen ihan toimiva pöhkökomedia. Tämä leffa kuitenkin väsähtää loppua kohden ja se muuttuu melko latteaksi ja tuntuu, että kaikki paukut oikeastaan käytetään heti alkupuoliskoon. Sen lisäksi, että tämä tarinan loppu on myös hyvin ennalta arvattava ja se vaan menee aika lailla puolen välin kohdalla niin, että sä alat miettimään, että okei, kyllä nyt voisi pikkuhiljaa sitten loppua. Oikeastaan leffa ei varmaan edes naurata juuri yhtään enää puolen välin jälkeen, vaan ne hauskimmat vitsitkin on jo heitetty aikaisemmin. Tämä ei ole tosiaan parasta Sandleria, ehkä parasta komediaa viime vuosilta, Netflix-ajalta ainakin. Mä luulin paljon, kun mä katsoin tätä leffaa, että olisi ollut tosi hyväkin ja hauska leffa, mutta sitten jotenkin se vaan lässähtää niin pahasti loppua kohden ja vitsit ei enää naurata. Ne hölmöt hahmot ei oikeastaan enää naurata. Muutama hassu cameo siinä on semmoinen, että tääkin tyyppi on tässä mukana, mutta muuten se väsähtää loppua kohden sen verran, että arvosanaksi mä antaisin tälle ehkä sen 6,5/10 lopulta. Siis mä kauan pähkänä, että voiko mä antaa tällä 7, mutta en välttämättä voi ihan edes 7 antaa. Tämä jää nippanappa sen alapuolelle. Jos tykkää Happy Gilmore 1:stä, niin voi olla, että ei kannata katsoa 2, koska ei tämä nyt oikeasti ole niin hyvä. Saattaa olla, että niin kuin harmittaa vaan, että miksi niin hyvä leffa tehtiin tämmöinen jatko-osa. Mutta jos olet semmoinen hullu fani, kuten meikäläinen, että totta kai se on kiinnostaa nähdä se jatko-osa, niin sä katsot sen ja toivottavasti sä nautit siitä enemmän kuin meikäläinen. Laita kommentteja. Oletko sä nähnyt Happy Gilmore 2? Mitä sä olit mieltä siitä? Tykkäsitkö? Et? Miksi? Et? Mikä on sun suosikki Adam Sandler leffa all time? Tai mikä on paras Adam Sandlerin komedioista? Mikä on paras Adam Sandlerin Netflix-komedioista? Tai mitä mieltä sä muuten oot Adam Sandlerista? Kaikki ei tykkää Adam Sandlerin leffoista tai hänestä ollenkaan näyttelijänä. Joten laita kommenttiin. Miten sulle toimii Adam Sandler? Ja nyt myös koodilla LEFFAHULLU saat 10% alennuksen kulttileffakaupasta. Eli kannattaa käydä katsomassa. Kulttileffakaupasta löytyy kulttileffoja aimo-annos. Eli semmoisia vähän legendaarisia leffoja, mistä on tullut kulttiklassikoita, niin löytyy kulttileffakaupasta. Siellä on DVDtä, Blu-raytä. Osassa ei välttämättä ole suomenkielisiä tekstityksiä, ne on tuontiversioita, mutta ne on kuitenkin kaikki tämän Eurooppa eli B-alueen tai kakkosalueen julkaisuja. Kannattaa käydä katsastamassa ja tosiaan koodilla LEFFAHULLU yhteen kirjoitettuna ja isolla saat 10% alennusta sitten loppusummasta. Eli kannattaa käydä tilailemassa itselleen kulttileffoja. Kulttileffakauppaan kanssa tehdään myös kaikennäköistä muuta kivaa lähiaikoina. Ja hei, jos katsot YouTuben puolelta, niin pistä peukkuu, jos pistä kanavatilauksen, muistutus kellosta päälle. Näitä aina, koska tulee uusia videoita ja sen lisäksi auttaa kanava kasvamaan. Eli kiitos kaikille, jotka olette kanavan tilanneet. YouTuben puolella siellä on jäsenyydet, superominaisuudet päälle. Sieltä voi jäsenet tulla kanavan jäseniksi ja sieltä saa erikoismainintaa esimerkiksi tohon nimen, kun on
kanavan jäsen ja sit saa erinäköisiä hyviä asioita, näkee ennakkoonkin. Esimerkiksi tämänkin on nähnyt varmasti jo aikaisemmin, jos on kanavan jäsen, tämän videon sieltä ja muita videoita tulee. Esimerkiksi täällä on paljon täällä leffahuoneessa kaiken näköistä, mistä on tulossa lähiaikoina varmasti video, niin niitäkin näkee sitten ennakkoon, kun on kanavan jäsen. Joskus tulee jopa pelkästään jäsenille tarkoitettuja videoita. Ja sen lisäksi on kaikki korostettuja vastauksia ja tila ja tämmöisiä merkkejä ja muuta kaikki. Kyllä te tiedätte YouTube-juttut. 0,99 € kuussa tai 2,99 € kuussa, niillä saa erinäköisiä asioita, kun tilailee tai on kanavan jäsen. Ja niitä supertykkäyksiä, superkommentteja, kaikkea voi laittaa, niin siitä tulee muutamat kymmenet sentit sitten tähänkin suuntaan, eli kiitos kaikille, jotka olette niitä laittaneet. Ottakaa Leffahullu somekanavat haltuun, Instagrami, TikTokki, Facebook-sivusto, jäne. Meikäläinen tekee Marvel Podcast Suomea, Star Wars Podcastia ja sitten sen lisäksi meikäläinen kuuluu Leffamediaan, jos on yli 30 sisääntuottajia, jotka rakastavat leffoja ja sarjojen katsomista, niiden arvostelemista ja kaikkeen leffoja ja sarjoihin liittyvää. Sieltä löytyy leffa- ja sarja-aiheiset uutiset, huhut, trailerit, sieltä löytyy haastatteluja, kaikennäköistä leffa- ja sarja-aiheesta. No niin, tämä oli Leffahullu podcast tällä kertaa. Ei muuta, ensi kertaa. Se on moro.